Tommi. Esittelen uuden seikkailuni. Paina tätä, jos haluat liikuttaa tarinaan piilotettuja hahmoja. Paina tätä, jos vain katselet. Paina tätä, jos haluat pelata. Hyvä. Aloitetaan. Tarinamme alkaa ulkoavaruudesta, missä vallitsee syvä hiljaisuus. No, ei nyt ihan aina. Mitä on tekeillä? Täytyypä tarkistaa. Kaikki on kunnossa? Buck, mitä se meteli oli? Herää, tule ulos! Myskö? Mikä sinä olet? Olen Oscar. Jouduin laskeutumaan tälle oudolle planeetalle. Siis avaruusolento. Myskö? Älä heti rupea solvaamaan. Minulla on nälkä. Onko mitään syötävää? Tule mukaan. Kyllä professorisetäni riemastuu nähdessään sinut. Myskö? Hetkinen, minne Buck meni? Mitä sinä siellä teet? Ei Oskaria tarvitse pelätä. Myskö? Mennään sisään. Tervetuloa kotiini, Oskar. Setäni, professori Leonard, on ullakolla laboratoriossaan. Myskö? Älä arkaile. Mennään ylös. Katso, mitä löysin pihalta, setä. Tommi, vieläkö olet jalkeilla? Tapasin avaruusolennon. Sen nimi on Oskar. Myskö? Vielä mitä? Taidat olla Tommin koulukavereita. Vai mitä, Oskar? Teidän pitäisi olla jo pehkuissa. Mutta setä, Oskar on avaruusolento. Avaruusolento. Olen sanonut monta kertaa, että ne ovat kauheita ja vaarallisia olioita. Mutta Älkää häiritkö minua. Teen tärkeää koetta. Katsokaa. Se pelkää ultraääntä. En kuule mitään. Ihminen ei kuule ultraääniä. Vain jotkin eläimet, kuten koirat, kuulevat niitä. Milloin on ruoka-aika? Vihdoinkin ruokaa. Uskomatonta. Oskar syö nuotteja. Minulla on vieläkin nälkä. Minä tiedän. Mennään huomenna Peterille. Musikaalinen ystäväni antaa sinulle sappuskaa. En malta odottaa. Myskö? Ja seuraavana päivänä. Perillä ollaan. Myskö? Maassa kurnii. Ei huolta. Saat makkoisaa murkinaa Petteriltä. Toivottavasti. Myskö? Kappas, Jukari. Hei Tomi ja Buck. Hei. Hei Jukari. Tässä uusi ystäväni Oskar. Milloin syödään? Oskar on toiselta planeetalta. Tapasimme kottipihallani. Niinkö? Se on pitkä juttu. Tule mukaan Petterille, niin kerron kaiken. Avaa Peter, me täällä. Moi, tulkaa sisään. Vai syö tämä ystäväsi nuotteja? Ehkä häntä voidaan auttaa.
Viedään Oskar kuuntelemaan orkesterin harjoituksia. Siitä hän varmaan pitää. Konsertti! Vesi herahtaa kielelle. Mennään jo! Hyvä ajatus, Peter. Mskä? Ennen sitä Oskar pitää naamioida, ettei hän herätä turhaa huomiota. Helppo homma! Mskä? Mennään sitten! Niin, Pak, tämä on konserttitalo. Mskä? Pian saat musiikkia mahan täydeltä, Oskar. Mennään sisään. Mskä? Oskar, odota meitä, Oskar. Aave! Ei syyttä huoleen. Tämä on väärinkäsitys. Pienen selittelyn jälkeen. Nyt minä ymmärrän. Anteeksi, mutta täällä on hermostunut ilmapiiri. Meillä on suuri velka maksettavana. Ja illan konsertin täytyy onnistua. Tai mitä? Tai konserttitalo on myytävä Cesarelle. Se häikäilemätön gangsteri on ahdistellut meitä kuukausia, koska haluaa rakentaa tähän pysäköintitalon. Me emme luovuta. Ainakaan. Ainakaan miksi? Olen huolissani. Harjoituksissa on alkanut tapahtua kummia. Sanotaan, että täällä kummittelee. Mitä nyt? Kuka sammutti valot? Hei, kuka nauraa? Muusikon irvikuvat. Aave! Miten julkeatte soittaa tuota kirskunaa minun konserttitalossani? Näytän, miten musiikkia soitetaan. Tahtipuikkoni! Aamu varasti tahtipuikkoni. Rauhoittukaa toki. Se on vain metallitikku. Voi sentään. Ettehän te voi ymmärtää. Se ei ole tavallinen tahtipuikko. Siinä on taikaa. Taikaa? Onko se lumottu tahtipuikko? Nimenomaan. Menestyn vain tahtipuikkoni turvin. Se tekee omistajastaan kerrassaan loisteliaan kapellimestarin. Voi hyvänen aika. Joudun pelikatoon. Mistä saitte sen lumotun tahtipuikon? Ostin sen romukauppiaalta parin korttelin päästä. Mennään kysymään romukaupasta. Onko siellä toista samanlaista? Ainahan sitä kannattaa kysyä. Mennään. Mutta kiireesti! En ole vieläkään saanut murua rinnan alle. Mskä? Tämä on varmaan se romukauppa. Mskä? Vautsi, katsokaa mitä jutuja. Huhu. Kokkaroita. Mitä haluatte? Pitäkää näppit kurissa. Maksatte kaiken, mitä rikotte. Etsimme lumotua tahtipuikoa. Kuulimme, että myytte sellaisen jokin aika sitten. Niin. Se oli viimeinen kerta, kun kosken lumottuun tahtipuikkoon. Varo vähän! Maksat kaiken, mitä rikot. Eikö teillä siis ole toista samanlaista? Niinhän minä sanoin, pönttö. Antaa vetää. Täällä on arvotavaraa. Tämä ei ole räkänokkien leikkipaikka. Mskä? Tiehenne siitä! Mskä? Kävipä huono tuuri. Mitäs nyt tehdään?
pyydetään apua taikojen tuntijalta. Ämskä? Kuka olisi sellainen? Suuri Martini! Hän pystyy taatusti auttamaan. Mennään! Ei, taas kerran. Voi ei, miksei tämä pahuksen tempu voi onnistua? Tein sen taatusti oikein. Kuka vaihtoi veden tilalle bensiiniä? Hyvä tavaton. Lapsia tulossa. Varmaan ihailijoita. Ämskä, täällä haisee palaneen käry! Sinähän olet suuri Martini. Etkö olekin? Haluaisimme... Nimikirjoituksen. Totta kai. Voin laittaa sen myös valokuvaan. Oikeastaan me vain... Minä ymmärtää. Te haluaa taikatempun. Katsokaa. Ja nyt tästä silinterihatusta nousee kaniini. Oh. Älä sure. Me tulimme kysymään sinulta erästä tärkeää asiaa. Voi, miksi temppuni eivät onnistu? Tarvitsen taikasauvan. Oh. Ja me luultiin, että sinä tietäisit, mistä sellaisen löytää. Voi kumpa tietäisinkin. Taikasauva on elämäni suurin unelma. Jos löydätte sen, kertokaa minulle. Anteeksi, menen hiomaan temppua, jota olen yrittänyt koko päivän. No, hänestä ei ollut apua. Nyt ei luovuteta. Palataan tutkimaan konserttitaloa ja selvittämään sen haamun arvoitusta. Sillä välin konserttitalolla. Kunhan muistat, että konserttitalo on minun, jos niitä rahoja ei kuulu huomisen mennessä. Ei syytä huoleen tämän illan menestyksen jälkeen. Jätä ystävämme rauhaan, pätkä. Kuka julkea puhua minulle noin? Opettakaa nuo kakarat tavoille. Ups! Hienoa, Jukari. Ja Cesare, häivy täältä naurettavine kätyreinesi. Äläkä näytä täällä rumaa pärstääsi. Mennään. Mutta turha luulla, että pääsette minusta eroon. Ette pysty ikinä maksamaan sitä velkaa. Kiitos, ystävät. Pahoin pelkään, että hän on oikeassa. Olisipa minulla tahtipuikkoni. Ämskä, ei huolta. Kyllä se löytyy. Ämskä, sitten pääsen nauttimaan konsertista. Taas tuo nauru. Nyt kuulette oikeaa musiikkia. Haamu käyttää tahtipuikkoni taikavoimia. Orkesteri, soittakaa Mambon tahtiin. Älkää päästäkö sitä karkuun. Ämskä. Minusta tuntuu, että tämän seinän takana on salakäytävä. Ups! Vaijeri! Hyvä, Oskar. Avasit salaoven. Haamu! Ei huolta. Se on vain nukke.
Joku on pelotellut meitä nukella, joka liikkuu vaijerin avulla ja puhuu pienen radion kautta. Mutta kuka? Shh! Kuunnelkaa tätä. Hyvä.